Makelautin kummitustalo. Täällä tapahtui lähiaikoina murha. Olemme 35 vuoden päästä perustettavan FBI:n miehiä. Tapahtui täällä. Hiankka! Olemme Nokian kehon siirtolapuutarha-alueella. Saaren kärjessä sijaitsee kyseinen tön. Täällähän on murha. Murhaaja tuli tuossa. Mennään läpi. No niin, olemme täällä. Mennään ottaa kiekko. Tällä kepillä avaamme portin sormenjälkeen. Murha tapahtui täällä. Murhaaja tuli tätä kautta. Ja murhaaja käveli takakautta sisään. Särki lasin ja murhasi 83 lasta ja sotalesken. Tässä on poliiseilta lappu. Hei, 2 vuorossa. Ase mukana. Puhelinnumero. Tarkkailkaa hiippari liikkeessä. Se käveli tästä sisään. Hänen nimensä oli Jaakko Parantaa. No niin, minä Raimo Vormisto. Olen siis tutkinut tätä murhaa. Olen saanut jo selville, millä hän murhasi nuo 83 lasta ja sotalesken. No niin, katso sisään. Siellä on kahvipanna. Hän otti sen ja kolautti kaikki vuorotellen. Sitten täällä on tölkin avaaja. 3 pientä lasta. Hän tölkin avaajalla avasi. Siellä on hieman sekaista. Tutkimusryhmä ei ole täällä käynyt. Murhaaja on siis yhä vapaa. Murhaaja liikkuu täällä jos. Murhaaja on havaittu viimeisen kerran täällä. Tuolla on Puussi. Siellä murhattiin siis sotaleski. Ja 83 lasta täällä. Leski oli istunnolla ja häneltä yhtäkkiä katosi pää. Paskaa löysi todella paljon. Tässä siis minä, Raimo Vormisto, kehon siirtyvä puutarhalta.